Tässä on 1 euron ateria, joka näyttää, aika masentavalta. Ja tässä on 250 euron illallinen, jossa on 12 ruokalajia, jotka valmistetaan sun edessä mitä herkullisimmista raaka-aineista. Kattokaa, se on ansainnut jopa Michelin tähden. Tänään mä testaan 4 ravintolaa 4 eri hintaluokasta selvittääkseni, mikä näistä on eniten hintansa arvoinen. Jotta arvostelu olisi tasainen, niin mun pitää noudattaa muutamaa sääntöä. 1. Jokaisen ravintolan ruuat pitää arvioida rehellisesti ja niistä pitää kirjoittaa arvostelun nettiin. 2. Arvioinnin ohella pitää antaa tähdet ravintolalle 5 skaalalla. Ja 3. Ravintoloiden pitää olla Helsingissä. Tää ei ole mikään erityinen elintärkeä sääntö, mutta en jaksa matkustaa toiselle puolelle Suomea ruuan takia. Tervetuloa rautatieasemalle, kuten te näette. Ensimmäiseksi käydään testaamassa 1 euron ateriaa. Tai voiko sitä kutsua ateriaksi? Tää tulee ehkä olemaan vähän shokki. 1 euron ateria. No sehän on käytännössä aivan mahdotonta tilata mistään ravintolasta. Sillä ehkä saa just ketsupin lautasen reunaan tai toisen sivuun juustoa hampurilaisen väliin. Joten mulla oli suunnitelma. Mä päätin valjastaa mun pohjattoman karisman ja maailmankuulut neuvottelutaidot piknikin kassalle. Ja yrittää saada se myymään mulle puolikkaan perunan 1 eurolla. Jos tää ei onnistu, ollaan saman tien pulassa. Saisinko mä perunalisukkeen? Perunalisukkeen? Kyllä. Yhden perunan. Yhden perunan. Ja miten mä voisin tehdä siitä, että se kokonaisuushinta on 1 euro? Ai euro? Niin. 1 peruna? 1 euro. No nyt en kyllä tiedä. Ei mikään vahvin startti, mutta mä oon oppinut, ettei luovuteta varsinkaan kun ollaan keskellä budjettiruokasotaa. Et mitenkään pelkkä perunakin maksaa 2 euroa. 2 euroa, okei. Mut miten me saadaan se puolen hinta, jos sä puolitat sen? Haluatko puolikkaan peruna? Joo. Ehkä mä voin sen saada. Sit sä voit puolittaa sen 1 euro. Sit se on niinku euron peruna. No niin, tulihan se sieltä. Mut hei, sit vaan maistelemaan. Mä en tiedä, onks tuo ateria. 1 euron tuote. Hyvät naiset ja herrat, tässä on teille 1 euron peruna. Lähdetään sitten maistamaan, että miltä tämä maistuu. Bismillah. Nyt on kyllä potkaisee. Mä en tiedä, voidaanko me tän videon aikana edes löytää parempaa perunaa kuin tää peruna. En kyllä tiedä. Jo ennen kuin mä pistin ton mun suuhun, mä tiesin heti, että toi tulee ole älyttömän kuivaa. Me kaikki ollaan nähty, miltä piknikin perunat yleensä näyttää. Tää oli just se täydellinen vastakohta. Jos me arvostellaan tää paikka tähtien mukaan, eli 1–5 tähteen, mä antaisin tälle paikalle 5/5 tähteä. Oli todella hyvä asiakaspalvelu. Todella nopeasti sain mun tuotteen ja tuote oli itse todella hyvä. Ainakin sen mä tiedän, että mistään ei löydy parempaa perunaa kuin piknikistä. Siitä mä voin olla 100 varma. Seuraavaksi mennään budjetista seuraavalle levelille Itä-Helsingin Puotilaan testaamaan 6 euron ateriaa. Jos et ole käynyt Puoksessa vielä syömässä, niin mä suosittelen. New Rose 21, johon suuntaamme, on ehkä tunnetuin ravintola koko itäisen Helsingin alueella. Avattu vuonna 2014, New Rose tarjoilee itämaista ruokaa shawarmojen ja muiden liha-aterioiden muodossa älyttömän reilulla hinnalla. Okei, siis se 6 euron ateria on toi kanan koipi. Se maksaa vaan 6 euroa. Niin tänään otetaan toi ja testataan, että miltä se maistuu. Tähän 6 euron ateriaan sisältyy kanakoivien ohella 2 erilaista riisiä, sipuleita sitruunalla, leipää, papukastiketta, okrakastiketta, erilaista keittoa sekä kokonainen salaattipöytä. Täällä on kyllä budjetti ihan kohillaan. Katso, kuinka paljon tässä on niinku ruokaa 6 eurolla. Mutta maistuuko tää hyvältä? Lähdetään testaamaan. Otetaan ihan kanasta suoraan. Bismillah. No. Eka haukkaa vähän. Maistuu vähän kylmältä, pakko sanoa. Mä en tiedä, mut
Joku tässä on off. Mä en tiedä mikä se on. Musta tuntuu tää riisi ei oo niin hyvä. Testataan tätä toista riisiä. Tää on hyvä. Sitten testataan tätä kastiketta leivän kaa. Bängää. Tää on hyvä kombo. Papu oli ihan ok. Mutta tää kana, mä en tiedä mikä siinä on. Vaikka toi kana vähän epäilytti ulkonäöltään, niin ruoka oli hintansa nähden älyttömän hyvää. Jos me arvosteltais tota safkaa tähtinä, eli 1-5 tähteä, asiakaspalvelu tosi nopeeta. Safka tuli niinku sekunnissa. Ruoka oli ihan ok. Se oli vähän kylmää, mutta en valita, koska 6 euron ateria kuitenkin kyseessä. Joten tähtinä mä antaisin tälle paikalle 3 tähteä 5. Kiitos. Mennään kohti seuraavaa paikkaa. Seuraavaa annosta varten otamme suuren loikan budjetissa ja suuntaamme aivan keskustaan Esplanadille testaamaan ylemmän tason liharavintolaa Manhattan Steakhousea. Mennään sisään, tilataan, maistetaan sekä arvostellaan ja muuten tää on meidän 3. taso. Ja seuraava taso tulee olemaan vielä sairaampi. Mä en tiedä, ootteko te valmis kokee tätä seuraavaa tasoa munkaan. Koska mä en tiedä, ootteko te valmis. Jos te ette ole valmiin, valmistautukaa. Mennään nyt sisään ja käydään tilaamassa. Kyseessä siis on perinteinen liharavintola, jonka kyljessä on mukana teurastamokauppa. Yhtäkkiä tunnelmat on muuttunut. Ääni on rauhoittunut. Hienot valaistukset. Pään kokoinen menu. Silleen. Nyt on sitä tasoa. Nyt on sitä tasoa. Kun ollaan lihapainotteisessa ravintolassa, niin eihän siinä auton muu kuin tilata kunnon pihvi. Mä oon näitä äijä. Mä oon reunaäijä. Mä en tiedä, ootteko te näitä äijä, koska mä en oo. Mut hei, nyt me saatiin meidän aterio. Se näyttää tältä. Meillä on tosta parskaalia. Meillä löytyy vähän Manhattan steikkiä. Löytyy kurkkuu. Sitten löytyy kesäkurpitsaa. Tomattia siitä vähän. Eiks auta mitään muuta kuin vaan maistelu. Let's go. Bismillah. Oh my god. Oh my god. Tää on sitten mitä mä tarvitsin. Peruspihviä on vaikea tehdä väärin. Vähän suolaa, täydellinen medium rare, kaikki mitä ruokakokemus tällaisessa ravintolassa vaatii. Ai että. Oli kyllä aivan herkullinen safka. Se oli paras steakhouse, mitä mä oon maistanut hetkeen. Jos tiedät paremman, kommentoi alas, niin mä käyn testaamassa sitä seuraavaksi. Mut nyt on arvostelun aika. Asiakaspalvelu oli hyvä. Safka tuli nopeasti. Piti huolta, täytti mulle veden ja hinta maksoi 43 €. Mä en tiedä, onks toi kallis niinku steikille vai onks toi suht hyvä hintainen. Ja sitten ruoan maku sairas, joten kokonaisuudessa tälle paikalle mä annan 5/5 tähteä. Mut vähemmän puhetta, siirrytäänkö me nyt meidän viimeiseen spottiin. Tää meidän vikaspotti on aivan helvetin sairas. Se on Michelin tähtiravintola. Mutta mikä Michelin tähtiravintola, se selviää pian. Suomessa on vain 9 Michelin tähden ravintolaa ja 2 niistä on saanut tähtensä viime vuonna. Kosen Siwan, jonne ollaan nytten menossa, on ollut Suomen fine dining skenessä vuodesta 2014 asti. Ensin työskenteli ravintola Askissa, joka sai myös tähden. Siwanin The Room-ravintola on noussut Suomessa pinnalle sekä ruuan että hänen persoonan takia. Fiilikset tähän alkuun on vähän kummosa. Pakko sanoa, koska tuntuu siltä, että mä en kuullut tänne. Katon mun ympärille, leikin täällä on sellaisia klassi. Tai no kyllä mäkin on klassi. Mä osaan olla klassi myös. Mutta mä en tiedä. Ne ketä tietää mitä mä yritän tarkoittaa täällä. Tervetuloa lämpimästi rakkaat vieraat. Meillä on Kosen Siwan takana seisoo ruumiin. Oikeesti pieni armeija. Ollaanko itse valmiita illalliseen? Ollaanko me ihan varmeja? Joo. Mä tähän itse asiaan. Koko ravintolan menyhän perustuu elämän ympärille siitä syystä upea ryppysellä menyllä lukee ensimmäisenä Made in Sulemaniosta, mutta on laitettu alulle. Kyseessä on siis Irakin, pohjoispuoli. Ja puhutaan siis ihanasta kotikaupungista, missä olen syntynyt. Kertollaan ruoan ja ravintolan äärillä ja ympärillä. Aloitetaan mun lempi raaka-aineesta pikkupojasta asti, joka on ollut oliivi. Siwanin ravintolan tyyli tarjolla ruokaa on teatraalinen. Kuten äsken kuulitte, kaikki ruuat kertovat tarinan Siwanin elämästä hyödyntäen raaka-aineita hänen matkansa varrelta.
Sanotaan, ota kädestä kiinni ja syö, mut kato tää terve, bro. Mistä mä otan kiinni? Mennäisikö se, että niinku... Ensin kuva ja sitten tästä. taide on kokonainen niin sanotusti. Bismillah. Muuten meillä tulee pitkä liito. Tää niinku räjähtää suussa. Aika paljon erilaisia niinku makuja. Tämmönen hullu makuelämys, bro. 12 ruokalajia sisältyi niin paljon tarinaa ja ruokaa, että koko 2 tunnin kokemuksen kertomiseen menisi aivan liian kauan. En ole myöskään mikään korkean tason ruokakritiikko, joten ruoasta keskustelu ja makujen kuvailu saattoi jäädä vähän heikoksi. Se ei silti poista, että eivätkö ruoat olleet aivan älyttömän hienoja taikka herkullisia. Aika leijän näköinen, pakko oli ottaa kuva. Normisti mä oon aika picky guy. Mä katon mitä mä syön. Mutta tänään mä en oo kysynyt, mitä tää sisältää. Mä vaan syön. Mä pakko sanoa, näissä kaikissa on silleen, kun sä syöt sen, se maku vaan räjähtää silleen sun suus bum. Tulee kaikenlaisia eri keloja päähän. Jokaiselle annokselle oli myös valittu tarkkaan sopiva juoma, joka toi maut vielä paremmin esille. Kun nämä kaikki muut on ollut vahvoja, tää on niinku... Tässä on hunajaa. I know my honey. Tässä on hunajaa. Vettä. Hunajaa. Tää maistuu hiivalle. Musta tuntuu tuohon laitettu hiivaa, vettä, sekoitettu tälleen, laitettu hunajaa, sekoitettu tälleen, annettu vähän väriä, sekoitettu tälleen ja tehty juoma. Tuo on mun opinio. Ruoka oli pitkälti niin erikoista ja hyvää, että kommentointi jäi vähän vähälle. Toki myös ympäristö oli jännittävä, missä kaikki asiakkaat joko keskitty ruokaan tai edessä tapahtuvaan esitykseen. Ei kannustanut keskustelemaan. Siitä huolimatta paikan tunnelma ei ollut ahdistava, vaan varsin leppoisa. Pian koittikin aika aterian kruunaaja Jalokivelle, joka oli suoraan kilpailija piknikin perunalle. Ja josta Kozen Siwan on itse tullut tunnetuksi nimittäin kuningasperunalle. Tämä on vähän kuin Thorin vasara. Pitää olla sen arvoinen, että sen voi nostaa, niin katsotaan. Onko mestariville taika? Kädet. Onhan. Ja nyt, rakkaat vieraat, jos teiltä löytyy aurinkolasit, suosittelen laittamaan päähän. On sehän toinen kierros ja täältä tulee kimaltelevat kuninkaat. Ja tietysti kuningasperunan aina kultaisella kruunulla. Siwanin oma luomus King Potato on se, mikä nosti hänet ruokamaailman kartalle. Se, että pystyy muuttamaan perunan Michelin tähden arvoiseksi elämykseksi, sitä en vieläkään ihan käsitä. Mutta lopulta mua kiinnostaa vain yksi asia, miltä se maistuu. Onneksi. Niin muuten yrittää käyttää asioita, mistä mahdollisimman lähellä. Tää räjähtää suus, niinku aito räjähdys. Suoraan suus, bumsat. Oh. Se, että tää on päänruokaa, tää on perunaa. Tää on vähän hullu. Mut se on luonut sen ympärille sellaisen tarinan, joka saa sut miettiä silleen, että okei. Wow. Ja sit tää kaikki kokoomus, mitä tässä on. Tää soos, tää kaviaari. Tää on oikeesti hullu. Tää pitää itse tulla kokeen tää, mitä mä koen tällä hetkellä. Sanalla on vähän vaikea selittää, että miten. Tää on oikeesti ihan hullu. Ton älyttömän hyvän ruoan jälkeen oli aika lopetella ilta baklava-inspiroidulla suupalalla ja siirtyä tärkeimpään osuuteen, eli arvosteluun. Okei, nyt me ollaan safkattu ja on tuomion aika. Eli pitää arvostella tästä paikkaa. No jos lähdetään suoraan arvosteluun, mä sanoisin itse kokemus, asiakaspalvelu, se mitä me otettiin vastaan 5/5. Oli todella hyvä ja jäi hyvä fiilis. Jos mietitään nyt ruoan kannalta, että tykkäsikö mä siitä ruoasta, pidetään mielessä, että oli 12 ruokalajin menu, eli siinä oli aika paljon syötävää. On safkoi, mistä mä tykkäsin, ja on myös safkoi, mistä mä en tykännyt. Eli jos annetaan tälle joku keskimääräinen arvostelu, niin mä sanoisin 3,5/5. Ja sit itse Kozen. Siitä kommentteissa mä luin vähän jengi sanoa, että hänellä on aika paljon egoa ja egotyyppi. Mutta jos mietitään ihan tätä The Room by Kozen Siwan, niin sehän liittyy kokonaisuudessa siihen henkilöön.
Joten en mä sanois, että tuolla äijällä on ego tai olisi ylimielinen mitenkään. Mä vaan sanoin, että noin ruuat jotenkin liittyy siihen, ne tarinat sen ruoan ympäri liittyy tohon tyyppiin. Elikkä jos arvostellaan tätä konsernia, niin mä sanoisin 5/5. Mahtava tyyppi.